Joo, 14. päivä ja ollaan täällä 2 viikkoa Almatissa 2 viikkoa reissussa. Tänään olisi tarkoituksena vähän kierrellä tuossa kaupungilla ja ilman pyöriä ja saada vähän pyöriä tehtyä huoltoa ja ehkä osteltua vähän jotain osia. Ja mun täytyy ainakin ostaa kengät, mitkä putos, ja sitten jos löytyisi makuualusta, Haltin makuualusta ei oikein toiminut, siihen tuli reikä ja se on niin tyhjentyy puolen yön aikana. Joo, siinä on reikä siinä alustassa. Se on. Kyllä noista tämän reissun jälkeen menee paljon noista varusteista, ne on entisiä kyllä. Laukut esimerkiksi. Niin. No laukut mulla on ihan hyvät, mutta niin kuin se keitin, niin no sehän oli Motonetista ostettu 30. Mutta se rupeaa olemaan ruostunut ja siitä se, kato se suutiosa irtoaa aina pois sitten, että se täytyy ruuvata takaisin siihen. Ja, mutta no, minun pakkaukset, ne on aivan vääränlaiset. Olisi pitänyt olla sellaiset, niin kuin teillekin, että tuolla niin kuin pyörän keskilinjan alapuolella. Niin kyllä, no mulla ne on pikkasen yläpuolella, että jos mä niitä jotain muutan noita laukkurautoja tuosta, niin alemmaksi vähän, että Simonilla ne on pikkusen alempana, että saa silloin enemmän myös tavaraa niihin laukkuihin vähän. Niin ja sitten toisin niin, se vie sen painopisteen myös sitä alemmaksi, että pyörästä on helpompi ajaa. Mulla on se syynä siinä, että se on niin korkealla se painopiste. Niin kyllä, ja sitten tietysti nuo pehmeät laukut niin on hyvät, että kun niillä kaatuu ja muuta. Seuraavat laukut on niin, kyllä, kyllä. Et ne ei niinku, Simonikin 20 metriä meni niiden laukkujen kanssa asfalttia pitkin, niin ei tullut mitään niihin. Se on kyllä ihme. Mutta ne on kestävät, ne maksaa 200 nuo laukut, mutta ne on hyvät. 200 pari vai kappale? Yhteensä. Siis koko sarja? Niin, se ne keltaiset laukut, mitkä mulla on. Joo, että siinä on niinku, sulla on 2 keltaista laukkua. Niin. Yllätys, että se, en voinut tietää, että se noin paljon rupeaa voplaamaan tuo pyörä, kun se on korkealla tuo painopiste. Joo. Siis sitä ei pystynyt tällä hetkellä alentamaan oikein. Joo, ei oikein mitenkään. Ei muuta kuin myymällä tuo ylälaukun pois ja hävittämällä vehkeet sieltä. Katsotaan tosiaan tänään mitä ohjelmassa on ja mitä siinä sitten tulee tehtyä. Näyttää ainakin menevän hyvin umpeen tuo tikki tuossa. Kyllä se hyvin menee. Haava, mutta toivotaan ettei tulehu tai muuta, mutta onhan meillä lääkäri, melkein valmis lääkäri mukana. Joo. Ainakin äitiä tuntui kovasti rauhoittavan se, kun kyseli, että onko ollut terveystä ja muuta, niin laitoin, että 4 vuotta lääketiedettä opiskellut kaveri mukana, niin tuntui viesteistä päätellen rauhoittuneen kovasti, että on lääkäri mukana. Yeah, boy! Aren't you here some company? He's a camouflage taxi driver. Yeah. He runs under stealth. Motorcycle.